Mä en jaksa. Mitä täällä mesataan? Voisit säkin edes joskus ajatella, että toiset yrittää nukkua. Ja kello on jo 2 yöllä. Okei, mutta kun mä en pysty nukkumaan, kun täällä on niin kuumaa. Onko edes ilmastointi päällä? Iskähän tietää nuo jutut, mutta mä en tiedä. Kysy iskä. Hyvää loppuelämää vaan sullekin. Saa luvan olla viimeinen kerta heittää tolleen. Hyvää huomenta, herrasväki. Hyvää huomenta vaan. Hei, mikä nyt on? Miksi et puhu omalle pikkusiskollesi? Se on vaan yksi juttu. Hei, mikä juttu? Mä en halua puhua siitä, enkä edes kuunnella. No se oli semmonen juttu, kun se rupesi riehumaan sen omassa sängyssä, kun oli kuulemma liian kuumaa eikä ilmastointi vissi ollut päällä. Niin sitten se jotenkin vaan niinku suuttui mulle ja heitti mut sitten pois ihan naama eellä. Niin just varmaan. Mulla ei oo nälkä. Ethän sinä pöydästä saa lähteä noin vain. Aamupala on niin kuin tärkein ateria, päivän tärkein ateria, ja sun pitää syödä se. Ilman aamupalaa et jaksa olla koulussa. Moro. Sinun pitää syödä aamupalaa. Lähti ovet paiskuen niin, että saippuat lentää. Varokaa saippua. Mä menen valmistautumaan kouluun. Joo. No, laitetaan sitten tämä takaisin pakastimeen. Jos ei se nyt syönyt sitä, niin saa syödä seuraavana. Moi. Moi. Onko sulla lasit? Joo. Mun piti ottaa nää, kun vaikka mä en halunnut. Koska mulle tuli niin huono näkö, ettei mitään rajaa. Eikö se ole ihan hyvä asia, että tuli lasit? Ei tarvi sitten isona ottaa laseja. Mä oon jo iso. Kato, kun me ollaan jo 15-vuotiaita. Niin eikö me olla jo aika isoja? Au. Niin, että 3 vuotta enää kun me ollaan aikuisia. Että aika vähän. Ja ne ajat kuule vierii niin nopeasti, ettei mitään rajaa.
mistä sä oot ton oppinut? Mun siskolta. Ja kellot soi ihan kohta. Voi on jo ihan valmiiksi mennä tonne sisälle. Mä ainakin menen. Ja laitan ne sun lasis nyt hyvänen aika päähän. Joo, ihan kohta. Hetkinen, missä ne mun lasit on? Tossa. Joo.